Okei, eli jatketaan toisen Tessalonikalaiskirjeen äärellä jakeesta 6 eteenpäin. Ja tähän tultiin siis sitä kautta, että Paavali osoitti, että hänellä oli velvollisuus aina kiittää Jumalaa siitä Jumalan ihmeellisestä Pyhän Hengen työstä niissä vaikeissa olosuhteissa, eli ahdistuksissa ja vainoissa, joiden keskellä ja joiden kautta Jumala oli kasvattanut hyvän hedelmän tessalonikalaisissa, kärsivällisyyden ja uskon ja keskinäisen rakkauden, ihanan, hyvänmakuisen hedelmän. Ja niin tessalonikalaiset oli osoittautunut puhtaaksi, niin kuin kulta tulessa puhdistetaan ja osoittautuu kallisarvoiseksi. Ne osoittautuu, että ne on arvolliset Jumalan valtakuntaan, jonka tähden ne myös kärsivät. Ja Paavali jatkaa näin: koskapa Jumala katsoo oikeaksi kostaa ahdistuksella niille, jotka teitä ahdistavat. Ja oikeastaan tässä asetetaan asiat niin kuin iankaikkisuusperspektiiviin, että Jumala katsoo oikeaksi kostaa ahdistuksella niille, jotka teitä ahdistavat. Ja Jumala on kaiken maan tuomarin ja Jumala valvoo oikeudenmukaisuutta, että se lopulta vielä tapahtuu. Eli oikeus voittaa, oikeudenmukaisuus tulee tapahtumaan ja palkkapäivä on tulossa. Eli niille, jotka tessalonikalaisia vainos ja ahdisti, niille oli tulossa palkka, ahdistus. Mutta tessalonikalaiset, jotka kärsi näissä ahdistuksissa ja joiden elämässä Jumala tätä ahdistusta käytti tessalonikalaisten omaksi hyödyksi ja hyväksi, niin tessalonikalaisille oli myös tulossa palkka. Jumala lupaa sanassansa Paavalin kautta, että Jumala aikoi antaa tessalonikalaisille, joita siis ahdistettiin, levon. Ja tämä lepo tietenkin on kaikkien ahdistuksien keskellä Jumalassa. Ja se lepo tulee Jumalalta. Jumalalta tulee lepo, mutta Jumalalta tulee myös ahdistus. Ja tässä tapauksessa ahdistus rangaistuksena niille, jotka tessalonikalaisia ahdisti. Ja tessalonikalaiset taas oli samassa levossa Paavalin ja Paavalin työtovereiden kanssa. Eli Jumala antaa tessalonikalaisille, joita ahdistettiin, levon yhdessä meidän kanssamme. Ja Raamattuhan lupaa meille, tai Jeesus sanoi, että maailmassa meillä on ahdistus, mutta Jeesus lupasi, että minä annan teille rauhan, minun rauhani. Eli se rauha on luvattu meille nyt, mutta tässä katsotaan iankaikkisuusperspektiivistä. Tässä katsotaan Jeesuksen toisen tulemuksen kautta. Eli se lopullinen lepo, mihin siis sana meitä ohjaa kaikissa vainoissa ja ahdistuksissa osoittamaan meidän katseemme uskossa. Usko kohdistuu Jeesukseen, Jeesuksen toiseen tulemukseen, kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa. Silloin me saadaan lopullinen lepo. Silloin me saadaan täysi lohdutus. Silloin Jumala on pyyhkivä kaikki kyyneleet meidän silmistä pois. Ja Paavali jatkaa, että Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa tulen liekissä ja kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesuksen evankeliumille. Eli niille, jotka on ulkopuolella Kristuksesta, jotka ei ole ottanut vastaan evankeliumia. Heitä kohtaa silloin rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Eli on ihan selkeä Raamatun opetus, että helvetti, kadotus on
iankaikkinen. Se ei ole hetken kestävä, se on loputon. Se on totaalinen ero Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Ei ole jäljellä enää mitään muuta kuin synnin todellisuus. On leikkautunut lopullisesti irti kaikesta hyvästä. Mutta jos hypätään vielä tähän taaksepäin. Eli tessalonikalaisille ja myös meille, joilla on sama usko Jeesuksessa, niin on luvattu lopullinen lepo kaikissa vainoissa, ahdistuksissa ja kärsimyksissä. Tai siis on luvattu, että näissä vaikeissa olosuhteissa Pyhän Hengen hedelmä meissä kasvaa ja kypsyy Jumalan työn kautta ja tulee esiin ihanana todistuksena Jumalasta. Ja sen lopputulos, palkka meidän uskosta on se, että meillä on lopullinen lepo sitten, kun Kristus tulee. Mutta tässä tulee vahvasti esille se, että meidän kristittyjen osa ei ole tässä maailmassa, vaan tulevassa maailmassa. Me ollaan nyt jo sisällisesti uudeksi luodut Kristuksessa, ollaan osa uutta luomakuntaa. Ja Paavali esimerkiksi kirjoittaa painavat sanat, että tähän maailmaan rakastuneena jätti minut Deemas. Niin vaikka me saadaan iloita kaikesta ajallisesta hyvästä, niin meidän osa kuitenkin on tulevassa maailmassa. Ja olisi surkeata elää vaivoista vapaana nyt ja joutua sitten iankaikkiseen levottomuuteen, iankaikkiseen kadotukseen ja vaivaan. Ja Herra Jeesus ilmestyy, siis puhutaan Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Jeesus ilmestyy tulen liekissä. Tähän yhteyteen olisi hauska nostaa esille apostoli Johanneksen opetuslapsi Polykarpos, joka kärsi marttyyrikuoleman. Ja kun Polykarpos oli viety areenalle, niin Polykarpos todistuspuheessansa sanoi näin, että te uhkaatte minua tulella, joka palaa vain hetken, mutta olette tietämättömät tulesta, joka palaa iankaikkisesti. Eli jos me ollaankin pienessä ahdistuksen tulessa nyt, niin me ei olla joutumassa, koska Jeesus on meidän Herra ja pelastaja, me ei olla joutumassa iankaikkisuuteen, iankaikkiseen rangaistukseen, iankaikkiseen kadotukseen ja tuleen. Ja se, että tämä iankaikkinen kadotus tuli jumalattomissa, saa aikaan vaan lisää kauhuja, lisää pimeyttä, lisää tuskaa, itkua, hammasten kiristystä. Se ei saa aikaan mitään paremmaksi muuttumista, koska se on tuomio, se on rangaistus, se on ero Herran kasvoista. Mutta meille tämä tuli, ne koettelemukset, ahdistukset ja sitten vaino, niin ne on vähän niin kuin tulta, mutta ne saa meissä aikaa sen, että kulta puhdistuu. Jumala käyttää omiensa elämässä niitä saadaksensa aikaan hyvää, ja niin me voidaan kiittää Jumalaa kaikista vaikeuksistakin, niin kuin Jaakob aloittaa kirjeensä, että velit, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin. Ja siinä Jaakobillakin näkökulma on nimenomaan se, että koska Jumala käyttää näitä asioita, ei se tunnetasolla tunnu siltä, mutta me voidaan siihen valita suhtautua niin, että se on ilo, koska me tiedetään, millainen Jumala meillä on, millainen Herra meillä on. Meidän Herra saa aikaan meissä hyvää näiden juttujen kautta. Kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä, että Jeesus olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Te olette uskoneet meidän todistuksemme.